oli älyttömän hienoa saada Dallapen aito ja oikea keikkapussi. Se on todella mainio peli ja hienoa, että on alan harrastajia, jotka on sen kunnostaneet. Se on 30-luvulta asti ollut tuota Dallapen käytössä ja oli aika hienoa istuttaa siihen autoon niille penkeille tämän päivän aito ja oikea Dallapen. Joo, se on kiva. Me ollaan muutaman kerran tässä vuodesta 2010 ajeltu. Se on todella kaunis kapistus ja hieno auto. Vauhti ei päätä huimaa, että myös heikompi hermosille sopii erittäin hyvin se kyyti. Ja se on nätisti entisöity ihan mahtavaan kondikseen sodankin jäljiltä. Ja kyllä siinä on kiva aina huristella. Kiva fiilinki siitä tulee. Se on kyllä vähän semmoinen aikamatka. Olkaa hyvä ja nyt! Dallapen-pussi, niin sehän on tämmöinen 33-vuosimallinen sisu. Ja mä oon ymmärtänyt, että se on 34-39 ollut Dallapen-pussina niin orkesterikäytössä, jossa on sitten siirtynyt varmaan tietysti sota-aikaan ollut siellä käytössä, ja sitten tänne ei se ollut VPK-auton ymmärtääkseni sen jälkeen. Mutta siinä se on ollut Olavi Virre tai Dallapen, ne on ollut sillä niin keikkareissuja viettänyt aika monia, ja varmasti ollut hauskoja.